Paluu tulevaisuuteen. Paluu tulevaisuuteen. Mikä vuosi on? Onks suosio? Kävin kasarin flipperis, sit ysärin glitteris. Millennium meni, mitä hän sitä sit tekis? Paljon sun kello on 2016. Jos oot myöhäs, voidaan treffaa sun tulevaisuudessa. Voi pari ukemii, vähän liian tukevii. Meininki nous just ihan eri lukemiin. Kun valotie vähän himmenis, aika matkal kun Jenni ois vieläkin kimmelis. Onks todellinen oleellista? Kaikki niin koneellista. Mistä nättii tekemistä? Etenis, jotain backia siitä on niin setelis. Paluu tulevaisuuteen, taidatko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä tulevaisuuteen? Ei lähdetä niin päkkiin, DeLoreanin kiihdyttä tahtiin. Paluu tulevaisuuteen, paluu tulevaisuuteen. Maailma muuttuu, tulit se juttu, mitä sut puuttuu? Puhelin tuttuu, et sä voi suuttuu. Nostetaan voi nyt muutama päivä vielä rukkuu. Vaiheella aineella surfataan netis, paneella mainella mitä nyt tekis. Maapallo tallotaan rikki, mikki kädes mies karaoke sitki. Uskot vaan ittees, ei oo kellekään tääl pahitteeks. Me juostaan futureen kohti, kuka tääl oikeesti järjellä pohtii? Ostin lentävä lauda, mun on mentävä rauha. Miss on mun teksti TV, älä odota JVG Nextin CD. Paluu tulevaisuuteen, taidatko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä